Tää on maman näköinen kierros. Mä olen työmaa. Laitan tää vaan sulle ja Moskva. Eikä. Siihen se jäi. Kivan näköinen mama. Yeah boy, mä tuotan sulle nautinto. Saat mut kokonaan, mut mikään ei oo ilmasta. Haluun sut ilman kledjuja. Näiden luurien kanssa kaikki on mahdollista. Voin olla sulle kuningas tai kuningatar. Tehdään tää salaa, tänä yönä on sun haltia. Tässä painat mun my story. Ja toivot et se oisin mä, real me. Mä oon sulle top prima. Mä annan sulle siimaa. Vähän prima. Tää selfie on vähän hitommonen työmaa. Mä laitan tää vaan sulle ja mun squadille. Tää on sun chanssi boy. Ota screenshotti. Saattaa olla aikaan kuin reittiin, miss aita ei ollut matalin ainakaan. Asiat mun pääs piti mielen aina painavaa, mut nykyään se mitä teen on siinä vitun taitavaa. Nykyään mulla on mimer joka sormel ja mihin meen kurvan sinne aina porsel. Paikoitettiin mua alas ennen polkee, niin katsotaan kuka on vitu korkeel. Nuoruuslaitoksessa sai mut miettii kuka olenkaan, mut ei luovuttanut vaan mä annoin mennä kovempaa. Nykyään kaikki nimi kääntäpää mun suunta. On vittu hieno elä kun on vittu lasi kylman. Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Se on lasi kulman. Se on lasi kulman. Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Se on lasi kulman. Se on lasi kulman. Päivä seuraajii tuli 100 000 sit. Mua alettiin kutsua katujen kuningaaksi. Ensin tuli suosion, sit tulin vara 2. Ja sen takia on painavat nää lasirahakassit. Sä olit paikallas kun mä ennen olin alhaalla mut mä yössä oon vallannut YouTuben ja kohta IGenkin. Jalassa on emisut ja vittu hienos varmaan sitellä. Studiolla meitsi tekee räppiä ja vihaajatkin katos pian Nice! Vittu hyvä mama. Joka pitää meitsi backiin. Edes taivas ei oo rajana kun suuta kohti tähtii. Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Se on lasi kulman. Se on lasi kulman. Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Oot sä kuullut kuninkaasta katujen? Top 5 escaries Jumscares. Número 1.